Ensin kuva, aloituskuva sitten. Kilpailijat. Perkele. Topi Sorsakus. Missä se on se? Se on tuo musta penikki. Sitten jos haluaa se suoraan niin laittaa tuolla. No. Topi Sorsakus. Oho. Oletteko te valmiita? Joo. Ja 3, ja 2, ja 1, ja sit lähti. Vitut lähteli, kun tää on päällä. No, ota nyt kaveria vähän hädässä. Nyt mä ootin pitkään. Sitten tulee sotii. Kolme. Vai 2? Kolme. Mä lähden teille johon. Neljä. Ja tuossa niin katon videon. 5. No. Sori. Saatana tuolla. 3, 2, 1, go! Tässä mullakin lähtee poikittain tässä. Se ei niin pahasti kuin sulla. Vittu saatana. Vittu saatana. Se on niinku mun alkoholi viime kerralla. Aina tuolla. 2. Tästä tuu hevonen. 4. Tässäkö tää on? Tää luovutit saavat. Tää. Aika häviä meni parkki. Nyt häviät. 2-0. Se on varma. Näin on. 3, 2, 1, nyt. Mä asetit varmuuden. Mä ajattelin, että sä olet taas poikittain tuonne vessaoveen. Moka. Et ole sen yhtään kinkku. En mä tuu lauma perässä. Ei toi koskee jalalla. Onko nyt saatana? Kiitos voitosta. Se oli muuten siinä, justi se oli se voitto ratkaisuun. No niin, mitä tuntuu hävitettä? Ei mitään. No niin, 3, 2, 1, nyt.
Vittu varas. Ei varmaan ollut. Oli, varasit lähellä. Se jäi miettimään sinne paikalle. Yksi. On paha toi maksu. Eli toi siinä. Tuh. Kolme. Paineet. 4. Näin on tullut 3. Mitä on 4? Nyt on viimeinen. Oho! Kyllä sulla on ihmeen paljon voimaa tässä koneessa. Ei mulla oo tommosia povereita. Tää sä oot tehnyt sitä oikein. Aamulla virittämistä. 3, 2, 1, go! Ja niin taas tänä rasvaa. Voi vitulla päähän. Ja mulla ihan helposti näin, mutta 2. Melkein työtä vähän. En ihan vittu. 4. 3. Nyt ei mennyt käppärikään ihan oikein. Ja 5. Ei ihan mennyt pari. Eli hävisit. No. No, nyt joudut ottaa tasoitusmatsi sitten. Tai siis voittajamatsit nähdään tasapeliin. Vittu, sä työn vähän. 2. 2, 3. Miten sä niin lasket? On se. 2 voitit ja 2 hävisit. Vittu. Joo. Mä oon 3 voittaja. Ojala laskupinta. Kato videolta. No katsotaan, mutta väitellään sitten. Noniin. Otetaan nyt sitten. 3, 2, 1. Nyt! Varaa se lähde ottaa. Vittu oot ottanut. Mutta Saatana on nimittaa taas. vittu. Kyllä se tietää monta kiekkaa me ollaan ajettu, kun autot puutuu 5 kierroksessa. Oi vittu meni ympäri auto. Ei tää voi silloin olla, kun autot ois puutunut jo. Tai ainakaan pitää silloin. Siksi se pitää olla 2-2. Joo, täytyy olla, kun ei nää muuten kestäisi näin kauan. Tee. Jää kesken luovuta. 1 kierros on jäljellä vielä. Vitu On. No ei sinua haittaa. Mut mä ainakin. Mä huijasin, mä voitin. Vittu saatan. Saatana jätkä kun kettuilee. Mikä nyt perkele voi voittaa sitä? 3-2, nyt loppuu akukierros. 3, 2, 1. Kato kissa. Nyt. Vittu meni yli. Ei oo hyvä. Vittu noin paskoja. On hirveitä esteitä niin lomilla. Näytkö menee käppärillä kaikki? No nyt ei mene. 3. Ja.
täytyy miettiä hetki. Se on reitti. Sä voitkin. No niin voitin, mutta piti vielä varmistaa se saatana. No. Tässä vieläkin on potkua saa. Niin ainakin sulla. Mulla ainakin nyt pääsi valohtimaan. Tasapeli. 3-3. Miten on vieläkin virtaa? Kumma juttu. Nyt otetaan semmonen vaan kiekkaennätys, kuka pääsee eniten kierroksiin. Selvä. 3, 2, 1, nyt. Yksi. Kaksi. Kolme. Vittu onkas. Hyvä. Onko juna? Monta sulla? Tää on 4. Ja nyt mun kanssa meni. Mikäs tuo ääni? Kivi. No niin, oli kivi. Ei, 4 kierrosta. Siihen loppu meikäläisen taivaalla. Älä hermostuksessa. Ei se voimalla näköjään käänny. Aina niinku ois häviä. Kato, vittu. Mä herästun. 5. Ei, 5. Älä nyt polta lamppuja. Tai tahalla ihan paljon. Tahalla ajattelit. Ei palaa mikään käännös. No niin, se kiva kyllä. Voittaja-auto. Eikö meillä ole tasapeli? Oliko me? On. Ihme kumma. Pitihän se vähän mainostaa. No etsikää jää sitä kuutta kirstossa. Mitkä ovat tunnelmat kilpailun jälkeen? Siisti. Silmissä.